Sieltä tuli ensimmäinen ehdotus. Aivan järjetön kiire, mutta mä yritän saada jotain aikaiseksi teille tähän. Laittakaa lisää, tulee ehdotuksia. Se on Jamie Michael ja aiheena mikäpä muukaan kuin vihreät kilinä, massiraha taskussa. Musta huumori, jos mulla on massi, messi siis. Vihreät kilinä taskun pohjilla, oispa cheese. Mä huslaan mun lompakon pitkin louksua. Bustan sun onkaloja, myyn sun irtaimistoa. Voipi olla et on PA, mutta hauskinta 100 perään mun tiliotteessa. Se on sitä ching ching, kassakone kilise. Tää on mitä kling kling, aito jata etene. Real ass rhymes and just the money on my mind. Where's the party? There is an and a stash of green divine. Line after line, battling through all the time. My wallet's full, champagne flowing, making you blind. Kyllä, monikielinen nero täällä NCORE. Aiheena raha, oje, vastineet sun rahoille. Vittu.